Katkeran kaunis on rakkaustarina. Kahden ihmisen kertomus siitä, miten toinen rakastaa yhteistä elämää ja toinen rakastaa enemmän uraansa kuin yhteistä elämää. Silloin kun sä teet sen päätöksen, että sun henkilökohtainen ura menee elämän edelle, sulla on toki mahdollisuus saada kaikkea, mutta voi käydä niin, että et saa ketään. Jos taas valitset elämän, mutta et uraa, niin voit saada sen yhden, mutta saatko mitään? Jänniä kysymyksiä, elämä on pelkkään tasapainottelua. Tää on kertomus siitä, kun saa kaiken, mutta ei ketään.